niin, nyt tässä on taas diettiä vähän aikaa painettu ja tossa itse asiassa tähän harmaaseen diettiarkeen tuli ihan loistava tällainen maiseman vaihdos pariksi päiväksi helmikuun loppupuoliskolla, kun käytiin Maton kanssa minitreenileirillä Köpiksessä. Eli oli tällainen, että lähdettiin, ihan, taisi olla joku tiistai-aamu siinä Helsingin valtalta 7:00 taisi lento lähteä, siinä oltiin suhteellisen väsyneissä tunnelmissa, mutta oli tarkoitus mennä Köpikseen vetämään tuollainen parin päivän minitreenileiri, kun sieltä Köpiksestä oli viime syksyn PM-kisareissulla se ihan loistava Target Gym löytynyt ja tällaiset pienimuotoiset treenireissut on osoittautunut erittäin niin kuin mielekkäiksi pikku oman maailman avaruusmatkoiksi, mitä lieneekään. Tosiaan Norwegianilla lennettiin sinne, vaikka onkin olevinaan vähän tällainen halpa lentoyhtiö, niillä oli sitten ilmainen wifi siinä koneessa ja sehän tarkoitti sitten sitä, että kaiken treenistä ja kisaamisesta sun muusta juttelun lomassa, niin katteltiin siinä lennon aikana huonoja videoita ja siinä oli ihan mukavasti meni aika ja alkoi vähän päivä jo sarastaa. Päästiin sinne sitten Kastrupin lentokentälle ja loistava käytännössä, kun siellä niin kuin jo ennen kuin mennään baggage claimiin, niin pystyy niin kuin automaattista nappasemaan sieltä. Otettiin mulle ja Matolle niin tällaiset 24 tunnin vuorokauskortit niin kuin Kööpenhaminan kaupungin kaikkeen julkiseen liikenteeseen, edes mä oon paljon maksanutkaan. Ja siinä konetta näprätessä oli mennyt ilmeisesti sen verran aikaa, että sitten päästiin sinne matkalaukkuja ottamaan vastaan, niin eipä siellä enää hihnailla ollutkaan muuta jäljellä kuin meidän treenikassit. Siitä sitten kentän toiselle puolelle liukuportaat ylös vaan ja siellä oli suoraan metro. Leimattiin lippu, niin saman tien vaan junaan sisään ja kohti Lergravsparkenia, eli siinä olikohan 7 minuutin metromatkan aikana, niin ihan hyvä, että oltiin ne liput ostettu, koska siellä eikä menty pummilla, koska siellä sitten tuli saman tien iski tarkastajat sinne metroon ja siitä oli tullut vähän kalliimpi keissi, jos ei olisi ollut lippua, mutta tutuissa maisemissa sitten muutaman minuutin matka siinä noustiin sitten ulkoilmaan itse asiassa ensimmäistä kertaa tuolla reissulla. Ja vaikka tää oli niinku helmikuun loppupuolella, niin siellä oli jo ihan Tanskassa ihan täys kevät päällä, että lunta ei missään ja kuitenkin plussan puolella ja aurinkokin alkoi paistaa ihan mukavasti, vähän erinäköistä kuin Suomessa. Käveltiin siitä muutaman 100 metrin matkaa ja siellä oli tää vanha kunnon Target Power Gym. Saatiin suhteelliset diilit parin päivän tuplatreeneistä ja ei muuta kuin päivän ekaa treeniä vetämään, eli vähän protskua alatarja naamaa ja intrat sekoitukseen ja salin puolelle. Toi Target Gym tosiaan se on niinku kahteen jaettu, että siellä on sellainen pikkasen pienempi niinku body treenaajien bodauspuoli, että siellä on seinät pullollaan kisaajien kuvia, siellä on tosi paljon Tanskan mestareita ja ihan niinku pro-kisaajiakin tullut ja siellä on hyvät laitteet, mutta se bodypuoli ei ole niinku se, mikä tuosta spesiaalin tekee, vaan se on sitten tuo power eli voimapuoli, missä on kaikki mahdollinen raskas välineistö ja muun muassa tosi laajasti hammer strengthin vipuvarsilaitteita ja kaikkea funktionaalista treeniä varten viimeisen päälle viritykset siellä. Mulla oli ensimmäisenä takareisitreeni ja sen kun mä aloitan yleensä jonkin asteisella mavevariaatiolla, niin käytin sitten, kun tuolta löytyy Hammer Strengthin tollanen vipuvarsi maastavetolaite, mitä en oikein muualla päässyt käyttämään, niin siinä tein sitten lyhyitä sarjoja. Se oli pikkasen hankala alkuun saada niin kuin jalat sopivalle etäisyydelle tavallaan siitä vetokohdasta, että piti vähän hakea, mutta sitten sarjat 2-5 tai 6, monta niitä nyt tulikaan tehtyä, niin meni aika hyvin. Että toki siihen sai lastata vähän turhakin paljon, että melkein 300 kiloa levyjä piti heittää, että se tuntui jossain. Mutta niin kuin liikkeenä yllättävänkin mielenkiintoinen ja meni aika hyvin taka-akselille perille. Ja sitten siirryttiin poweripuolelle, koska siellä oli tollanen GHR-penkki, mikä on pikkasen erilainen kuin mitä meillä Meyersilla on käytössä. Niin kyllähän siinä piti muutama vähän raskaampi sarja tehdä. Ei mitään lisäpainoja tarvittu, toisin kuin siinä mun sarjojen välillä samaa hökötystä käyttäneet CrossFit-tyttöset, että siinä oli mulla vähän vähemmän voimakas olo, kun katselin, kun ne 45-kiloiset tytöt heitti vetokumit niskaan ja pumppaili sitä GHR:ää, kun mä tein ilman painoa hikisiä jotain 6-8. Sitten ihan loppuun viimeistelynä niin takaisin bodypuolelle ja se oli pari erilaista reisikoukistuslaitetta, että niitä siihen loppuu vähän jotain sellaista yli 10 sarjaa ja
siinähän oli mun ensimmäinen treeni. Et muuta kuin palkkari naamaa ja sitten vähän lihashuoltoa. Eli mä olin ottanut ihan oman putkirullankin mukaan, osoittautu jälkikäteen tureksi, koska siellä saliltakin olisi löytynyt vastaavanlainen. Siinä putkirullaukset ja venyttelyt ja sitten kun se oli tehty, niin ihan kiinteetäkin ruokaa vähän naamariin. Me oltiin päätetty Maton kanssa tehdä toi minitreenileirin salikäynnit tolleen, että mä teen aina ekaksi oman treenin, Mato jeesailee vähän siinä, sitten vaihdetaan roolit päinvastoin, eli mä pystyn jeesailemaan kun Mato treenaa, koska meillä oli kuitenkin eri treenit siellä. Ja siinä missä mä olin dietillä, niin Matolla oli tuolla ihan plussat meneillään ja tollainen double split viikko, samaa lihasta pari kertaa päivässä. Ja ensimmäisenä päivänä Matolla oli se rintaa ja olkapäitä. Hyvin yksinkertainen treeni, että taisi olla rinnalle ja olkapäille molemmille yksi raskas perusliike, että rinnalle. Siellä oli jonkin asteinen vipuväksi tollanen hammer strength -punneruskone, missä sitten lyhyempää sarjaa monta kappaletta. Sillä sai sitten tuntumaan noihin kovin ohueksi vuosien varrella jääneen siinä rintalihaksiinsa. Rinta kun oli tehty, niin sitten olkapäille yhden käden oikeastaan sivudeltsi punnerus käsipainolla. Siinä joudun vähän tosin korjaamaan Maton tekniikkaa, koska oli tykännyt tehdä ton näköjään vähän turhankin pystypunnerusmaisesti. Eli ei tarkoitus tehdä ihan suoraan pystypunnerusta yhdellä kädellä, vaan pikkasen asettaa kroppaa niin kuin kulmaan, että se punnerus tapahtuu niin kuin enemmän sivusuunnassa, jolloin se menee enemmän sivuolkapäille kuin etuolkapäille. Ja sitä sitten Mato teki taas useamman sarjan lyhyitä sarjoja. Et toi on henkkohtaisesti mulle ihan melkein, voisinpa sanoa, ehkä mun suosikki liike, ainakin suosikki punnerusliike, mitä olkapäille löytyy, koska etuolkapäät saa usein vähän liikaakin duunia ihan suorista pystypunneruksista, mutta toi sivudeltsit punnerus, niin toi on ihan eri maata, että menee just sinne minne pitääkin. Ja siinä saa tosi hyvin keskityttyä siihen tekevään käteen ja voi niinku tehdä lyhyttäkin sarjaa ilman, että nivelet huutaa tuskasta. Oltiin ihan aamupäivän puolella päästy tekemään tuo ensimmäinen treeni, niin se oli aika tyhjä vielä se sali, ettei tosiaankaan mihinkään pahaan ruuhkaan oltu jouduttu. Treenit oli tehty, niin palkkarit naamaa ja takaisin metrolle päin ja sitten päästiinkin jo matkalle kohti hotellia. Ja se oli ihan yhteensä, olikohan kolmen pysäkin päässä. Oltiin bongattu sieltä jostain tällaisesta idyllisestä kaupunginosasta. Niin vaikka Tanska on muuten aika kallis maa, niin oli löytynyt tollanen ihan suht edullinen hotelli. Pieni ja varsinkin hissi oli suht ahdas, mutta meillä oli siellä sellainen joku neljän hengen huone, mikä osoittautui todella tilavaksi, että siinä oli jo niinku eteisessä oli niinku tosi paljon tilaa ja tyhjät kaapit siellä ja iso kylppäri. Sitten päästiin siihen keittiön puolelle, niin siellä oli ihan täys kaikki keittotasot ja jääkaapit ja kokkausvälineet löytyi sieltä. Siellä oli leivänpahdin, millä nyt ei käyttöä ollut. Oli kahvinkeitin, jossa oli itse asiassa jäänyt edellisen asukkaan kahvitkin sinne. Ja sitten mikro löytyi sieltä. Iso ruokapöytä siellä ihan perhekokonen ja näytti olevan suurin piirtein kaikki sisustus jostain Ikeasta kotosi. Neljälle hengelle olisi niin kuin ollut ihan nukkumatilaakin siellä. Oltiin tosi positiivisesti yllättyneet siitä, että miten iso ja tilava se oli niin kuin varsinkin siihen hintaan, millä se tuolla niin kuin Tanskan hintoihin nähden lähti se hotellihuone. Teipä siinä nopeasti purettiin kaikki oleellisimmat keittiön puolelle. Mato ehti siinä jo vähän valmistaa itsellensä hiukapalaa valmiiksi ennen päivän tokaa treeniä. Ja siinä ehdittiin sitten pikkasen jopa lepiä ottaa, vähän latailla akkuja ennen tokaa treeniä. Haluttiin kuitenkin ennen sitä pahinta ruuhkaa ehtiä myös se toka treeni vetämään sinne targetille. Niin lepältiin sitten taas vähän protskua naamariin ja treenikassit pakkaukseen ja sitten suunta takaisin kohti salia. Sitten totta kai kun oltiin ehtoomiehen kanssa liikenteessä, niin hän ehtoomies liiku mihinkään, ellei hän saa tasaisin väliä jo kahveeta. Eli 7-Elevenistä käytiin sieltä sumppi hakemassa ja sitten pystyttiin jatkaa matkaa targetille. Niin tällä kertaa kun päästiin sinne, niin siellä olikin jo pihalla hommissa niin tämä vanha tuttu pääjehu. En tiedä onko salin omistaja, mutta ainakin niin pyörittää tuota salia, eli Herman. Tosi mukava tyyppi, että kyseli kuulumisia ja tosi avulias ja mukava kaveri. Siitä sitten toisen treenin pariin, eli mulla oli nyt kun dietillä ollaan, niin okei, salitreeni oli aamulla tehty, niin sitten oli vielä rasvanpoltto jumppaa vuorossa ja totta kai kun tuonne Target Gymille pääsi, niin
olihan siellä pakko hyödyntää tuollaista ihme sisärataakin, mikä sieltä löytyi, ja siellä oli brawleri, eli kunnon työntökelkka, niin siihen vähän kiloja kelkkaan, ei paljon tarvita. Käytännössä mä tein niitä ihan niin täysiä kuin ikinä vaan pystyin, vaikka se ei tuossa videolla varmaan näy. Ei liike ole niin nopeeta kuin mitä sitä itse yritti tehdä, mutta siis sellaisia about 20 sekunnin edestakaisin pyrähtelyjä aina tasan minuutein. Tällainen todella kokonaisvaltainen sykkeennostorasvan polttotreeni, siis metabolinen vaikutus on ihan hirvittävää. Mä niin kuin, onneksi ei kameralle tullut niitä, mutta mä sain keräällä itseäni lattialta siellä niiden vetojen välillä. Tein ihan kuolemaa tuossa treenissä, että toi on aina ihan melkein omaa luokkaansa tollanen brawler-treeni. Joo, sitä siinä sitten sellaisen lyhyen ja ytimekkään metabolisen intervallisetin väänsin. Ja siinä oli mun Köpiksen mini-training campin ensimmäiset treenit.